Kuka on kattonut? Taputtakaa. Joo, okei. Joo, ei, se on silleen hassu ohjelma. Niko oli kiva, sillä me meni helppo. Mä en kestä! Se oli vaan silleen, että se sai potkuttelusta ja mun mielestä se oli ihan oikein sille väkivaltaiselle macholle. Saa riittää. Mut en ihmettellä, että siellä menee hermo. Katsotteko jännittäviä viikkotehtäviä? Nyt piti olla joku kolhoosi vai mikä se oli. Sitten siellä ollaan sinne. Muna on tehtävä, muna on ystävä. Kestää tuommoista. Sitten tuli se afrikkalaisen homma jatkuu. Munia on tehtävä, munia on ystävä. Ei ihan järjetöntä. Täytyy sanoa, että näin köyhänä, työttömänä, alkoholisoituneena korsolaisena, mistä ohjelma on kiva seurata, koska se on kuitenkin suoraan kuin mun elämästä. Kyllä. Aamuisin tulee vaan tunti lämmintä vettä. Ja koko aika kämppaan täynnä ihmetyyppejä. Väneessä läyhää ympäri. Yhtäkkiä joku vitun Tero juoksee munat paljon. Pahin läyhä ja jatkuvasti siellä hirveätä salaliittoa mua vastaan. Mä sanoin, että sä voit lähteä pois täältä. No miksi? Koska mä oon sun vaimo. Ei. Niin. No sitten vaimo yrittää sitten vongata siellä. On taas vaimo. Muna on pestävä. Ei oli huono anteeksi. Perjantaisin pääsee joskus harrastaa seksiä kerran. Aina perjantaisin silleen. Mennään sinne. Vaimo sitten jälkeen. Olit kyllä liian raju. No miten niin? Peitto heilahti. Joku voi nähdä. Ei saa mennä. Seksiat ja makasängellä vetää röökisiä. Kyllä se vaan otana mieltä maistumella. Vastaus tulee. Viikkotehtävä on epäonnistunut. Viikkobudjetti on sen jälkeen mulle joku 6 euroa. Tosin olemme niin mennä kauppaan, tiedä kun kolikoita joutuu laskemaan niitä. Viimeksi mulla oli 6 kaljaa ja 3 äitimaitokorviketta. Nyt rahat ei riittää. Niin tuli sitten kuivailta meidän vauvalla. Ei meillä ole vauvaa, ei ole enää. Meillä on 16-vuotias tytär. Tuli vähän niinku te. Joo, niin. Tuli yksi päivä itkien. Tai siis sille tuli silleen kännissä kotiin. Mä rupean raivoa sille. No, iskä, mä tiedän, että ei sais dogata, kun on raskaana. Ei mulla oikeesti ole. Se on 11-vuotias se. Se kysyi multa kerran, että kun se tietää, että mä tiedän tästä stand-up-komikkaa. Iskä, oletko sinä sellainen tähti? Niin kuin Andre Kikström. Ja sit selitin, että no ei iskä vielä sellainen tähti. Iskä on vasta semmonen pieni sykkivä tähti, semmonen pulsari. Eiköhän se seuraavana päivänä kertonut koulussa opettajalle koko luokan kuulla. Meidän niska on pulsari! Opettaja sanoi, että jotain tommosta ei pitää ajatella. Kiitoksia, olitte ihan öydessä.